Pihalla-ohjelmasarja tarjoilee loistavia vinkkejä kukoistavan ja viihtyisen pihaympäristön luomiseksi. Ammattilaiset kertovat uusimmat ideat ja innovaatiot. Kauniin ja toimivan pihan rakentaminen kannattaa aloittaa aina ammattilaisen kanssa. Pihasuunnittelupalvelut ovat oiva apu, olipa piha sitten uusi taikka vanha, suuri taikka pieni. No lähtökohtaisesti heti sieltä alusta lähtien kannattaa ottaa yhteyttä, eli ihan suunnitteluvaiheessa jo niin päästään siihen vaikuttamaan ja auttamaan sitten heti jo alkutekijöissään siinä projektissa, niin sen pihan osalta. Jos on vaikka uudis kohde, niin ihan jo heti siinä vaiheessa, kun oletaan tietää, että mistä on tontti ja minkälainen talo siihen tulee, niin heti vaan yhteyttä. Pihan suunnittelussa kannattaa olla ajoissa, jotta suunnitelman tekemiseen jää tarpeeksi aikaa. Parhaimmillaan ehkä menisi silleen, että syksyllä ei oltaisi yhteyksissä ja suunnitelmaa voisi aloittaa syksyllä ja tehdä talvella ja keväällä sitten päästäisiin jo tekemään tarjouksia ja sieltä sitten pääsee asiakas niitä vähän vertailemaan ja tekee sitten tilausta ja keväällä heti töihin kiinni. Uudispiha tuo suunnitteluun aina omat haasteensa. No joo, varmaan toi uudispihalla niin voi olla ehkä hankala hahmottaa mittoja tai korkeuksia tai muita tällaisia asioita mieltä, että miten ne tulee toimimaan. Tietysti naapuruston korkeudet, talojen sijainnit, kaikki muut tällaiset vaikuttaa siihen. Eli monesti tulee rinteitä sitten johonkin suuntaan. Ja, ja nämä voisivat olla niitä sellaisia aika, aika yleisiä juttuja. sitten helposti se vielä, että välttämättä sinne kaikkein hankalimpaan paikkaan talon taakse ei enää pääse sitten, kun on siellä jo rakennusta ja autotallia ja muita rakenteita edessä, eli siinä mielessä kannattaa ottaa hyvissä ajoin yhteyttä, niin päästään niitä tekemään sitten jo aikaisessa vaiheessa. Vaikkapa kiveysaluetta sinne talon tota niin, perälle taka tai pihan perälle. No suunnitelman lähtötietty on, on kaikkein tärkein saada se vuorovaikutus heti asiakkaan kanssa, eli että mitä siellä asiakkaalla on toiveita ja mitä siitä pihasta halutaan, niin ne on niitä, mitä meidän pitää selvittää. Ja, ja siitä sitten lähdetään siihen suunnittelutyöhön ja ensimmäiseen luonnokseen. Ja sitten tehdään sinne tarvittavia muutoksia. Ja yleensä siitä aletaan jo sitten päästä aika lähelle, lähelle sitä lopullista haluttua lopputulosta. Viertyöt Leppäkorpi Oyn yksi toteutetuista kohteista on Jyväskylässä sijaitseva omakotitalon piha. Aina koko piha ei tarvitse laittaa uusiksi. Joskus pienempikin eostus riittää. Joo, eli lähtötilanne oli se, että tuota, talo oli vähän laajennettu, eli tämmöinen saneeraus pihan osalta ja sitten siitä, siitä johtuen niin tuli toi osa pihasta, eli varmaan niin pinta-alalla ehkä yksi viidesosa niin tuli remontoitavaksi sitten. Ja, et se oli se lähtötilanne ja ihan suunnittelulla lähettiin tuohon, eli se oikea, oikea reitti rakentamiseen niin hyvällä suunnittelulla. Esimerkkipihassa osa vanhasta kasvillisuudesta korvattiin uudella. Suunnitelmassa otettiin huomioon, kuinka vanha ja uusi kasvillisuus sointuvat toisiinsa mahdollisimman hyvin. No joo, se ihan mukavasti sointuu tuohon vanhaan, vanhaan ja on sitä silleen ajatellut, että se sinne kivasti sopii. Ja tuossa on kivissä yhdistelty vähän luonnonkiveä, betonikiveä, ää, rappusia ja sitten noissa kasvialueissa niin siellä taas on näitä ja valittu sille, että sieltä löytyisi tällaista, mikä sopii tuohon jo olemassa olevaan kasvillisuuteen. Kuitenkin ehkä pikkusen tulevat siitä erottumaan jatkossakin, että ei, ei niin kuin ihan ole lähdetty vanhaa kopioimaan. Hyvä suunnittelu säästää tosiaan aikaa ja rahaa. Aika säästyy myös, kun piha suunnitellaan mahdollisimman helppohoitoiseksi. No, tietty se kaikki palataan siihen suunnitteluun oikeastaan, eli sieltä suunnittelupöydältä, niin siihen on kaikkein helpoin vaikuttaa. Ja tota, niin oikeilla kasvivalinnoilla ja hyvällä työllä, eli hyviä kasvualustoja, rikkaruohottomia multia ja näin poispäin tuuaan siihen paikalle ja riittäviä katekerroksia käyttäen, niin saadaan sitä helppohoitoisuutta sitten tuotua siihen. Eli ei välttämättä tarvi ihan koko sitä mahdollista kavalkaadia käyttää siinä yhdessä kohteessa, vaan voi ihan tällaisilla peruskasveillakin jo ihan näyttäviä alueita aikaa. Eli kun mietitään vähän niiden korkeuksia ja tiheyttä ja vihreyttä, kukkien väriä ja näin poispäin, niin sille kyllä siitä on ihan hyvä lähteä. Pihan suunnittelun ammattilaiset pystyvät toteuttamaan haastavatkin pihan toteutukset. Vihertyöt Leppäkorpi Oyn palveluihin kuuluu laaja-alaisesti viher- ja maisemasuunnittelu, hoito- ja rakennustyöt sekä erilaiset viheralan asiantuntijatehtävät. Eli tässä on ihan tämmöinen perus asunto piha, jota tehdään rakennusliike Auviselle. Eli tänne tulee pensasistutuksia, nurmetuksia ja tota niin, terassirakenteita. Eli tämmöinen ihan oikeastaan aika perus, peruspiha. Ja tota niin, tässä meidän töitä on ollut ihan niin kuin maaston muokkailusta lähtien, eli ollaan tehty sieltä vähän niin kuin pintaa syvemmältäkin ton homman alku, eli sieltä mittauksista, koroista ja muista lähtien sitten tota pintaa lähdetty hakemaan. Tässä on aika tämmöinen kalteva tämä pihan muoto, ja se on yksi semmoinen, mikä saattaa tulla haastetta sitten. Joo, eli tuossa on esimerkiksi täällä ratkaistiin silleen, että tulee olemaan tuossa jyrkemmillä kohdilla, niin ihan toi apila, apilakylvö, eli se ei tarvitse juurikaan sitä leikkuuta sitten samalla tavalla kuin ihan perusnurmi, eli sillä, sillä vähän sitä helppoutta siihen rinteeseen sitten. Mutta kuitenkin se nopeasti sitoo sen, ettei tulisi tällaisia vesivaurioita ja sortumisia. Vierpalvelut Leppakorpi Oy toimii yhteistyössä Suomen vanhimpien ja osaavimpien yhteistyökumppaneiden kanssa. Vie-rakentaminen sisältää useasti töitä, joissa tarvitaan saumatonta yhteistyötä ja hyviä eri alojen yhteistyökumppaneita. Eli me on lähetty siitä, että kaikkea ei tarvitse suinkaan osata, osata, itse tehdä. Eli meillä on ihan maanrakentajista lähtien, niin on, on, siellä taitavia isoja toimijoita kumppaneina. Eli saahan sieltä sitten tarvittaessa vaikka minkälaista kalustoa työmaille. Että voi olla hyvinkin erilaisia tarpeita kohteissa. Joo, eli toimitaan Lapset Group Oyn kanssa, niin tota, yhteistyössä tehdään heille tällaista leikkivälineasennusta, kalusteasennuksia täällä keskisen Suomen alueella, ja Mankola on nyt yksi niistä, niistä kohteista sitten. Siellä on tämmöinen peliareena rakenteilla. Jos perusnurmi kyllästyttää ja haluat pihaan jotain erikoisempaa, on mahdollista saada takapihalleen vaikka pieni pala oikeaa metsää metsäpohja metsäpohjasiirre on mahdollista saada ihan vaikka sinne urbaanillekin takapihalle. Ja tota, niin siitä puhutaan kunttana. Eli jos netistä heittää hakusanaksi kuntta, niin sieltä löytyy ihan mukavasti tietoa. Ja tota, niin tämä metsäpohja pystyy siirtämään. Sinne tehdään vaan oikeanlaiset kasvualustat ja pohjat sille. Ja saadaan tosiaankin metsä sinne takapihalle sitten rakennettua toinen tällainen uusi juttu on nuo viherkatot, mikä on lisääntynyt hyvinkin paljon. Ja me toimitaan, toimitaan niissä nyt ihan aktiivisesti, ollaan mukana. Eli tuolla ensimmäisiä viherkattokohteita jo tälle vuodelle valmistunut tällä viikolla ja nyt seuraavia sitten lähdetään tuossa mittailemaan ja tilailemaan tarvikkeita sinne. Eli saadaan nyt vihreitä myös sinne katolle takapihan lisäksi. Viherkatto tuo mukanaan visuaalisuuden lisäksi monia hyötyjä. Se myös pidentää katon ikää ja toimii lämmöneristeenä kesällä ja talvella sen avulla säästetään lämmityskustannuksissa. Viherpalvelut Leppäkorpi edustaa puutarha-alaa Ritoniemessä jo kolmannessa polvessa. Uusi sukupolvi tuo kuitenkin uudet innovaatiot mukanaan ja Antti onkin kehittänyt pihan jatkohoitoa helpottavan tuotteen. Joo, eli tämmöinen rikkaruohosuojatuote, niin sillä saadaan tämä puun ympärystä helposti hoidettavaksi. Eli kun ruohonleikkurilla ajetaan siitä nurmi puun viereltä, niin ei tarvi millään trimmerillä enää lähteä koluomaan sitä puun tyveä. Kasvaa sen puun tilaan tarpeen mukana automaattisesti ja hajoaa sitten, kun se tulee ääripäät siinä rikkaruohosuojassa vastaan. Tämä voidaan myös asentaa jo olemassa olevalle puulle, eli silloin vaan poistetaan tuollaisen 40 sentin ympyrämuotoiselta alueelta nurmi siitä puun ympäriltä ja lisätään muutama sentti hyvää kasvualustaa siihen ja sitten asennetaan serkkaruosuja siihen päälle.